Nimi Fredrik Jensen ja hyökkääjä tai kymppipaikkaa. Futisura alkoi silloin joskus Porvoossa Futuras, siitä Honkaa, Hongasta HJK ja sitten kun mä olin 15 mä muutin Hollantiin Twenten Akatemiaan ja siellä nousin Akatemiasta läpi ykkösjoukkueeseen ja siellä mä pelasin kaksi kautta ja sitten siitä myytiin Saksaa Augsburgia ja siellä mä vieläkin pelaan. No totta kai on ollut monia hienoja hetkiä, mutta suurin ja hienoin hetki on se, että kun me mentiin kisoihin. No ekaa kertaa se oli silloin, kun Suomi paitsi vetää päällä ne junnumaaottelut, mutta totta kai se debyytti A-maajoukkoa, se olisi kuitenkin se hienoin, että Itävaltaan vierais, niin onnistuin vielä maalinteossiin, niin se oli hieno. Sehän merkitsee kaikkea, että se on ollut mun koko elämä ja onkin vielä, että ei ole, en ole ikinä halunnut tehdä mitään muuta ja onneksi saa sitä vielä tehdä. Tämä tilanne maailmassa on vähän rajoittanut, että mitä voi tehdä, mutta tämä voisi mennä aika lailla, että istuskelen himassa ja totta kai kun voi mennä ulos ottaa happeet, niin sitten on mennyt ulos ottaa happeita, mutta muuten se on ollut treenikeskuksella ja himassa. No tennistä on varmaan se laji, mitä mä sitten sanotaanko niin kesälomaa voin tehdä. No aika rento ja positiivinen persona, että totta kai aina haluan antaa kaikkensa, mutta kuitenkin aika sellainen rento näkö tähän koko elämään. Mulla ei ole ikinä ollut mitään plan B:tä, että onneksi saa ollut tähän fudista töissä. Tietenkin isoin on A-maajoukkueeseen pääsy, se on ihan ylin, mutta sitten tietenkin jos meillä on Kanadan mestaruus siellä, Kanadan Cupin voitto ja